No niin. Conan Exiles on, sanotaan nyt, kohtuullisen ikääntynyt peli. Katsotaan toi. Eli alun perin 2017 julkaistu. Ollut tietenkin ennen sitä betassa. Early Access 2018 loppu. Ja tää on Funcomin tekemä. Funcomilla on vähän ehkä pahamainen maine. Se on norjalainen firma. Ja Conan Exiles on tosi pitkään ollut kehityksessä. Ja siihen on tosi aika paljon tullut lisäosia. Mutta nyt vasta niin kun omistajuus vaihtui. Yksi toinen firma osti tämän Funcomin ja sen tuotteet. Niin tähän tuli uusi tämmöinen pelialue. Eli aikaisemmin meillä on tässä ollut tällainen Exiled Lands. Ihmettelen tässä itse asiassa, miksi meillä ei ole tuota videokuvaa. No, toimii näin. Noin. Eli Exiled Lands. Tässä mä ajattelin tänään ihan pelata yksin pelinä tätä. Ja ihan omalla koneella. Käytännössä se perustaa siis serverin sun omalle koneelle ja sit sillä lailla. Niin Exiled Lands oli paikka, mihin sut oli karkotettu. Ja Siptah on itse asiassa ihan uusi ympäristö, mitä mä en ole vielä edes pelannut. Eli tää on enää tavallaan blind peliä tällä hetkellä. Ja mä pystyn tässä näin niin kuin omalle koneelle tekemään tämän serverin. Eli jos mä kuolen, niin mä herään nakuna aloituspaikasta, mun täytyy mennä hakemaan mun kamat sinne, mistä on tipahtanut. Tervetuloa katsomaan Conan Exiles-lähetystä. I still love Siptah. Tää on siis lisäosa. Tää on myöskin maksullinen osa Conan Exilesin faneista repi peliverkkarinsa, koska nämä lisäosat on maksullisia. Tähän perusperi on ihan ilmainen. Saatuin ehkä saada tän toimiin peliohjaimenkin, niin... joo, musaa saa hiljemmalle sitten, kun mä ensiksi pääsen asetuksiin. Eli mun olisi varmaan custom peli muuten kannattanut pistää. During the year of the Cobra, a prisoner captured by unknown means was to be transported to the exiled lands. Chained and bound aboard a slave galley out of Argos, the prisoner was carried south under threatening skies. Until fate intervenes. Haaksi rikkouduimme. Eli tässä voi tosiaan alussa tehdään hahmoja. Nyt kun mä aloitin tän ihan perusasetuksilla, niin tässähän on lannevaate. Vois mennä ihan täysin nakuna. Voi valita tosiaan niinku
Konanin maailmasta näitä uskontoja itselleen. Grom! Ja. Näitä on erilaisia. Ollaan kimmerialainen sitten. Ja tota noin niin body featureista löytyy tietysti koko. Maximum nudity on server noin, eli tota noin niin kuin aloitettiin perusasetuksella, niin tässä nyt ei ole nakuulua, mutta ei se mitään twitsiä tämä todennäköisesti ei haittaa. Eli tässä voi, tää voi olla tämmönen niin kuin kehonrakentaja. Okei. Miehuuden säätöä ei nyt ole olemassa, koska tässä näin ei ole tällä hetkellä niin tota alostumuutta tällä serverillä. Ei se haittaa. Joo, eli isot hauikset näin, mutta tässä nyt ei ollut, jos on esimerkiksi tottunut johonkin Elder Scrolls Onlineen tai muuhun, niin voi muokata näitä asioita, mutta niin ei ole ihan, ei ole semmoista niin kuin fysiikkaa voin tämän verran, kokoa voi tämän verran, mutta ei ole siis podia ei pysty niin kuin sen enempää tota noin, muokkaamaan. Naisilla on tota... Kupin kokoa voi muuttaa. Mulla on jonkin verran itse asiassa tässä näin, mutta... Ja miehillä pystyy tota miehuuden mittaa myös muuttamaan, mistä tulee hyvin hassuja tilanteita, kun menee kyykkyyn. niin. Joo, mutta että kasvoja voi... Voidaan argumentoida, että kasvojen... Tää on perus, ei mitään ihmeellistä. Miehuuden mitta on se tärkein sitten se... Ja ylikompensointia tässä pelissä itse asiassa näkyy pelaajilla aika paljon. Olen pelannut netissä kyllä. niin. Ja sanotaan nyt, että me ollaan kohtuullisen tyytyväisiä tähän näin kaveriin. Niin Siptahilla sä voit valita itse asiassa aloituspaikan, mistä lähtee liikkeelle. Ja lähdetään vaikka... Olisikohan toi kiva? Ei mitään hajua. Niin. Sautiiston tossa noin, niin aloitetaan tosta noin. Ja tää juoni, mikä tässä Siptasissa on se, että on... Tää kaveri on tehnyt... syyllistynyt näihin rikoksiin, ja sitä ollaan viemässä itsensä Exiled Landsiin. Eli Exiled Lands oli se paikka, mikä oli tässä peruspelissä, mistä niin kun piti paeta. Semmoinen käytännössä sandbox-alue, niin nyt onkin, tää onkin tapahtu ennen sitä. Eli tota, kuninkaan surma, Peking with a peg leg, eli on jo puujalalla hakattu puujalkaista, Skaldageri and Buggeri. Ja tota noin, jos serverillä olisi erityiset säännöt, niin se lukisi tässä näin. Mulla on tässä muutama modi itse asiassa tällä hetkellä alla. Eli niin kun, käytännössä lähdetään niin kun ihan perinteisesti liikkeelle tikkuja ja kiviä keräämällä. Alright. Kaikissa näissä craftauspeleissä tämä ensipeli tuntuu olevan aika selkeä. Eli tässä olen itse asiassa päässeet maihin. Tää on itse asiassa modi tosiaan, niin kuin tämä näin, niin... Tää chat-ruutu tässä näin. Pippi-niminen, eli niin kuin Peppi-niminen... Noin. Ilmeisesti merestä voi juoda, koska tää on niin kova tyyppi. Eli me olemme haaksirikkoutuneet, näemme myöskin, että täällä on aika paljon muitakin haaksirikkoutuneita. Tämmösiä muinaisia temppeleitä. Ja voi tosiaan heittää tonne noin niin chattiin, niin jos tulee kysymyksiä tai ajatuksia pelistä. Ja niin kuin näkyy, niin tässähän voi tota noin niin kuin... Mä lähteen vaikka kiipeilemään tonne. No mä yritän tohon tasanteelle päästä sillä lailla, että niinku... Noin. Sitten kun se stamina loppuu, niin tällä lähtee ote ja sitten vahtaa alas, sitten voi saada vahinkoa. Ah, tuolla on joku. Ja saatiin taso. Tässä näkee, että ei ole mitään mukana. Syödä ja juoda pitää. Ja mulla on 2 pistettä.
ja stamina ja terveys, jos olette seurannut mun. Ja fiitit on näitä, mitä mä osaan tehdä. Ja nyt mä varmaan haluaisin ensimmäisenä työkalut. Warriori tarvitsee kolmannen tason, maksaa yhden pisteen. Mulla on kakkostasolla, mulla on yksi piste tällä hetkellä. Emme vielä taida sekoittaa tänne mitään. Miksi mulla on ruutu näin? Okei, mulla on ruutu vähän hassusta. Itse kivityökalut voisi olla ehkä ensimmäinen, mitä mä teen. Mikäs noitten stattien funktio on? Eli stattien funktio on nimenomaan se, että strenal lyö enempää, agility vaikuttaa sun siihen, että minkälaista panssaria sä voit pitää päällä ja paljon sä pystyt dodgettamaan. Eli jos sulla on kova panssari, iso panssari päällä, niin sä hänet dodgeta hirveän kauas. Vitality on terveys. Tarkkuus on se, että kuinka tarkkaan saa mut jousella. Ja kritti on siis staminapoolin koko, minkä takia mä pistin siihen pisteen. Ja sitten sieltä tulee viittejä, kun niitä on tarpeeksi. Se on toi, että paljon sä pystyt kantamaan. Ja survival on se, että kuinka nopeasti noi juominen ja syöminen menee alas. Se on ruumis. Sillä oli vaan puuta mukana. Mutta se on jättänyt meille vesileidin. Ja nyt tässä on ihan täysin... Oho, kotila. Oisteria. Eat. Syötiin... Meillä on muuten ruokamyrkytys nyt. Raakana vaan oisteria. Ehkä pitäisi tehdä nuotio ennen kuin syö, mutta... Koska mulla on lähtee nyt heltti tippumaan alaspäin. Kuivat lehdet on myös tärkeitä tässä näin. Näin edespäin. Tutkitaan täältä, että onko meillä mitään kivaa jäänyt tänne laivaan. Täällä on toinen miehistö ja sen ruumis. Eli tässä on tämmönen mystinen myrsky, mikä tulee tuota saaren keskeltä ja se pitäisi selvittää. Ja haluatte nähdä sen kartan varmaan, niin me ollaan tuolla. Eli tästä nyt voi niinku sillä lailla ruveta jo päättelemään vähän, että paljon tää Sipta on kooltaan. Exartlands oli pikkasen isompi. Eli kohtuullisen iso paikka. Onko tässä servulla muita pelaajia? Tää on mun paikallinen mun omalla koneella. Paikallinen peli, eli ei ole. Mut täällähän voisi olla tietysti niinku aika paljonkin pelaajia. Ja tää on nimenomaan tämmönen näin, että... Oho, se kaverilta on lähtenyt jalka. Niin. Tää on tämmönen peli, että tässä voi esimerkiksi ottaa yhteen vastustajan klaanin kanssa ja muuta sellaista. Mä oon itse ollut roolipeliservereillä, eli jotkut on hardcore roolipeliservereitä, eli siellä myös niinku vedetään dunkkuun ihan kunnolla ja näin edespäin. Että itse pistin tuossa kannettavallekin oman serverin pystyyn, mikä pyörittää Exilelandsia, ja sitten valikoin sinne modeja. Eli Steam Workshopista löytyy aika kiva määrä modeja Eli tässä kerätään kokemusta. Tällä hetkellä ihan vanilla nopeudella tulee kaikkia resursseja ja muuta. Tutkitaan mystisiä raunioita. Ja taistellaan ikäviä pomoja vastaan ja... Jahas, siinä on käynyt vähän... Kaverilla on käynyt vähän huono säkä. Ja se on kuollut vielä vesileilistä niinku jonkin matkan vähän. Joo, ei saa ottaa otettua tätä, toi on varmaan. Craft a tool, eli mä saisin kokemusta, jos mä craftaisin. Okei, mä osaan tehdä Stone Toolsia. Näin mä. Eli tässä näin niin kuin näkyy, että mä voin tehdä hakun, kivihakun.
Ja sitten jos mä saisin vähän niinku tota vuotaa, niin mä voisin tehdä itselleen makuupussin. Itse asiassa mä pystyisin tekemään... Tehdään vähän narua tosta noin niinku köynnöksestä. Eli onks tässä siis juoni? On juoni, mutta se on vähän niinku pornoelokuvassa, että se ei ole se kaikista tärkein juttu. Vaan niinku, tää on sandbox-peli, ja niinku, tässä on selkeä juoni tässä Isle of Siptahissa. Me halutaan päästä tonne keskelle saarta selvittämään, miksi täällä on tämmösiä mystisiä myrskyjä, jotka estää niinku, tota noin, niinku meitä pääsemästä. Täällä löytyy jonkin verran NPC:itä myös, jotka voi auttaa tässä. Niin joo, mä haluan tehdä itselleni vaatteet. Ja näin edespäin. Exiled Landsissa oli se, että piti selvittää, että miten sieltä pääsee pois. Ja siellä oli oma historiansa, akeronalaisia, kammottavia raunioita ja muuta tällaista. Ja se oli enemmän sandboxia, että sinne on sitten niin kuin ihmiset mennyt tekemään erilaisia juttuja. Noin. Nyt ei ole enää ihan täysin makuna. Joo, vaikuttaa hyvin samanlaiselta kuin arkki valikoilta ja ominaisuuksilta. Et sen huomasi heti, että... Tää kaveri on menossa Exiled Landsiin, tässä näkyy toi silloin tollanen niinku mystinen rannekoru, ja Exiled Landsissa se estää se rannekoru sen, että sä et voi paeta sieltä. Hyvin tota noin niinku samanlainen kuin arkki. Itse dikkaan tästä myös niinku, ehkä tän Conan teeman takia myöskin niinku. Ja sitten tässä on myös niin sanotusti purke. Eli jos kusalla alkaa se kaupunki kasvaa liian suureksi tai mikä ihmeen linnoitus sä teet, niin sitten sinne ilmestyykin porukkaa tota noin, ne tulee tietokoneen tekemään aina kunnon raidi. Ja eli niin kun, joka taas liittyy siihen sen alueen tota noin, niin juoneen. Joo, tää on DLC. Tää on ihan maksullinen DLC. Mä otin tän ihan katsojien takia, koska katsojat ei ole välttämättä millään tavalla tietoisia tästä näin vielä. Tää on kohtuullisen uusi DLC. Ja peruspeli on aika samanlaista, mutta tässä on niinku eri juoni. Eli se ei myöskään spoilaa yhtään, jos haluaa aloittaa jossain vaiheessa sen Exiled Landsin pelaamisen. Niin ne näyttää tämmöisestä heavy tyypeiltä nää kaikki barbaarit täällä. Ne on tommonen mahdollisimman epäkäytännöllinen panssari. Petrollia piti tehdä ja sitten piti myöskin niinku tappaa. Kikki oli mikä. Okei, lähtee tosta noille. Tää lähtee huomattavasti helpommin kuin jossain. Ja petrolli on se, tota noin niin, millä... Eli petrollin pistetään vaikka tuohon saniaisten taakse, niin tää on spavnipointti. Eli sänky tässä pelissä on spavnipointti. Eiköhän me etsitä jotain niin kuin tapettavaa tässä vaiheessa. Spend knowledge pointteja itse asiassa. Voitaisiin itse asiassa tehdä itsellemme jonkinlainen ase. Noin, ja nyt kun mä ostin tän Warriorin, niin täällä alkoi niinku tosiaan niinku avautumaan muita juttuja. Archeri on itse asiassa kiva. Tarvii 5 taso, maksaa 2. Mehän tehdään muuten hätäjousi. Ehdottomasti kyllä, olis mulla attribuuttipointteja. Ja nythän mä voin tehdä itselleni kivimiakan. Se on näköjään narulla kasassa. Tehdään vähän narua, niin saadaan... Makuupussit oli kertakäyttöisiä spawneja arkissa, kyllä. Mikäslaista kombattia on? Joo, täytyy näyttää.
jostain syystä nyt tää... Yritetään nyt niinku... No, katsotaas tota videoa. Mä yritän saada nyt muuttaa tota resoluutiota vähän paremmin, niin... Näyttää toimivaa. Tässä on mulla yö tulee, niin pitää soittua käyttää. Mulla ei ole vielä tehtynä tota miekkaa, niin kun craftataan itselleen tollanen. Mä haluaisin itse asiassa mielelläni myöskin niinku... Sitten kilven ja jousen. Tästä narua tulemaan, kun sitä näköjään tarvii. Kaikki tarvii narua. Sitten risuja. Risuja ihan hirveästi. Nuotioikin olisi kiva, että mä voin noi kärventää noi... Meren elämät, niin ne ei aiheuta mulle... Eli yksittäin voi näitä risuja myöskin kerätä. Tai sitten voi mennä hakkaamaan niitä puusta. Ja me varmaan tehdään seuraavaksi. Voiko noissa käyttää jotain myrkkyä aseissa ja nuolissa? Mä en ole muistaakseni nähnyt vielä, että pystyy nyt myrkyttämään, mutta niin kuin erilaisia nuolia löytyy. Että esimerkiksi jos saat setin palvelija, niin saat setin alttarilta nuolia, jotka muuttuu käärmeiksi heti, kun ne osuu johonkin ja purasee. Se on se Conan leffasta, jotta jos olette nähnyt, niin pahiksella oli tollainen käytössä. Mulla ei nuolia tällä hetkellä. Siemeniä löytyy, niin niitä tarvitsee vähän myöhemmin ihan hyvin, mutta niinku... Löytyis ötököitä. No niin, nyt löytyy ötököitä. Ötökät on hyviä. Ötökät on tosi hyviä. Mehiläisetkin on hyviä. Siitä kun ne pistää kitalakeen, niin voi ruveta tykkäämäänkin jopa. Mutta tässä jotain kovenantteja, jolla saa bonuksia ja muita ominaisuuksia. Kyllä joo, siis sä saat niinku jonkin verran ominaisuuksia niin ihan noilta alttareilta. Ja sitten tässä on tosiaan... attribuutteja, niin... Oho. Nää kannattaa muistaa muuten käyttöä. Attribuuttipisteet. Esimerkiksi niin kun... Siellä oli semmosia paasia Exitelandsissa, missä sait erilaisia niin kun crafting-reseptejä ja muuta sellaista. Mut tää hirveen fantasiaan tää ei mene juurikaan, että niin kun, nää on ihan kohtuullisen uskottavia. Eli nyt kun huomataan, mä hakkaan kirveellä tuota puuta, niin sit tuli barkkia, eli niinku tota kuorikerrosta. Ja barkkia tarvii tietyissä jutuissa. Nyt mä haluaisin selvitä, mä haluaisin tehdä muun muassa nuotion, millä mä voin tehdä safkaa. Primitive cookie. Ostamme tuon. Nyt primitive. Primitiivi niinku chefi menee ja tekee itselleen jotain hyvää. Tai vähemmän hyvää nää on. Joo, ja siis tuntuu siltä, että nämä on aika samanlaisia, nämä Survivorcraft-pelit. Että tässä kun lähtee tuonne luolastoon, niin sitten se alkaa mennä vähän erilaiseksi, koska luolastossa on semmoisia Lovecraft-hirviöitä sitten ja muuta inhaa. Niin sulla alkaa yksinkertaisesti vaan niin kuin toi mielenterveys tippua alas.
nyt niinku campfire tarvii. Tarvii tota polttoainetta. Siinä vois pistää trallin sitten, kun me saadaan orjia, niin ne orjat voi pistää tekemään niinku. Mutta noin periaatteessa se nyt automaattisesti paistaa meille tossa noin niinku noita simpukoita. Eli niinku hyvin arkkimainen meininki. Mä varmaan tykkään näköjään pelata enemmän tuolla näppäimistöllä jostain syystä. Haluaa kilven Defenderi. Tästä mä tykkään itse asiassa tässä pelissä, että ei tarvi okei, 16 puuta. Tästä mä tykkään kanssa, että sä et tarvii. Okei, tässä on crafting benchejä. Ja tota noin, niin luustakin voi tehdä kilme. On crafting benchejä, josta saa parempaa tavaraa, mutta nämä niinku perusjutut sä pystyt craftaamaan välittömästi aika nopeasti ihan itse ilman, että tota noin, niin, joudut niinku tappamaan mitään bossia huonosti varustautuneella tai jotain sinne päin. Niinkö 2-0 saada. Niin se on enemmän kiven puutteesta itse asiassa. Niin lisäsit miten nopeasti noi levelit tulee ilmeisesti. Itse asiassa tää on täysin vaniljaa tällä hetkellä. Ihan täysin vaniljaa. Ötökät pistää tuohon, mä tykkään syödä niitä ötököitä. Pistää vaikka sillä, että hakku on tossa noin. Muistan tuolta noin. Vitosesta vaikka. Kirves on tossa noin. Joo, mä tykkään ehkä. Joo, eli siis tää on, pitäis olla täysin vanilja nyt tällä hetkellä kokemus. Eli noi resurssit tulee sillä samalla tavalla, mikä niin kuin oli. Samalla tahdilla, mikä oli tossa noin. Nyt näkyy, että ötökät antaa niinku vähän niinku HP:tä lisää. Itse asiassa mä voisin syödä oistereita vähän. Noin, nälkäkuolema vältetty. Tuolla kartassa näkyy toi. Mutta tässä just se, että jos sä rupeet tekemään kivilinnoitusta kalkkikivestä, niin kyllähän se vaatii heti, että toi nyt parisataa niin kun kiveä niin kun ei ole oikeastaan yhtään mitään isoissa projekteissa. Ja nimenomaan tässä näin se oman tukikohdan tekeminen on kuitenkin aika tärkeetä. Perustelen sen siten, että niin tossa kuitenkin niin. Eli tässä on niin hyvin, vähän samanlaisia itse asiassa näitä liikkeitä voi tehdä kuin tuossa Dark Soulsissa, mikä mun mielestä on vähän hassua. Mutta joo, niin se oma tukikohta kannattaa tehdä ihan vaan niin kuin kahdesta syystä. Muut pelaajat. Ja sitten niin kun tarvit paikan, mihin sä pistät kaikki. Että jos ei ole sulla tralleja vahtimassa, niin joku tulee ja käveltää sulta esimerkiksi kamaa monin pelissä. Ihan helppoa. Toinen juttu on sitten purket. Eli kun sä oot rakentanut ja kasvanut isoksi, niin sittenhän sinne tulee niin kuin. Musta tässä ollaan joskus viidakossa apinalauma hyökkäys. Se on valtavia korilloita, niin ne hyökkäs meidän kimppuun. Että niinku se purge on yksi mekaniikka tässä näin, ja sitäkin voi serverin ylläpitäjä säätää,
että niin kuin, kuka nopeasti se purke tulee nyt sitten. Katselin tässä edelleen näitä laivanraatoja, jos täältä löytyisi jotain kivaa. Veden alla voi olla myös tavaraa. Mä tiedän yhden kultapaikan, niin kuin, mutta parikin kultapaikkaa tuolta Exiled Landsista, mistä löytyy niin kuin, saattaa löytyä ihan kultaa arkusta merenpohjasta. Ihan siellä on laatikkoja. Miehistön jäseniä, jotka on kuolleet. Mitään niin kuin rauta-asetta tai muuta vastaavaa. Tuossa oli arkku, mutta ei siinä ollut. Nämä myöskin saattaa olla ihan sattumanvaraisia. Noni, sieltä löytyy. Körinalta löytyy. Se on kiveä ja muuta tällaista. Sä voisit ehkä ajatella, että tää kuiva pensas, niin se on sillain niin kuin, että en koske täysin turha. Mut itse asiassa sitten kun sä alat tehdä jotain craftaamista, niin näistä on tosi iso puute näistä ihan alemman tason craftin materiaaleista. Mä oon ehkä enemmän semmonen exploraja ja kombatin ystävä, ei basebuildaus, se ei ole ihan mun juttu. Tässä on aika kiva exploraus kuitenkin mekaniikka, mut siinä on just se, että niin kun Survivor Craftia, niin sä et voi niinku vaan niinku sivuttaa sitä ihan täysin. Tietysti, okei, jos killassa pelais kavereiden kanssa, niin sitten voi jakaa oikeesti tota noista juttua, koska explorauksesta löytyy niitä crafting-reseptejä ja muuta tällaista, ne tietämys lisääntyy. Et siinä mielessä niin kun se on oikeesti hyvä. Mä teen vaikka hätämajoituksen tähän ja lähden sitten tonne mettään etsimään jotain tapettavaa. Päästään tuohon eksploraukseen. Se on 100. 100 tota noin ja aika kallis toi boksi. No, tuossa on puuta heti. Ja nimenomaan Sipta on niinku ajateltu, tehty sillä lailla, että niinku täällä pitäisi olla paljon tällaista kontenttia, mitä voi lähteä porukalla tekemään. Koska tässä on selkeästi, meidän pitää selvittää toi niinku saaren arvotus. Oh, siinä on jonkun. Siinä on jonkun aitaa muuten. Ei, nyt tuli liikaa painoa. Ei se mitään. Tehdään boksi, mihin mä pistän noi crafting-materiaalit, sitten mä lähden niinku. Voiko tässä tehdä tehtäviä NPClle? Kyllä voi. Ja siis tämähän on kivasti laajennettava peli, eli on sellaisia niinku monipeliservereitä, joita jotkut ylläpitää, missä ne tekee itse asiassa luolastoja ja sisältöä sille koko muulle porukalle. Käytännössähän roolipeliserveri on just se. Jaha, olen raskaana. Niin roolipeliserverikin on itse asiassa, että otetaan peli ja tehdään siitä omanlaisensa. Onko mulla just yli 103%, että näillä mä en tee tällä hetkellä yhtään mitään. Tuo mä haluan pitää. Nälkään ei tee yhtään mitään. Sanoisin, että kiveä saa kuitenkin. Sen verran hyvin, että
missä se oli se mun leiri. Tossa noin. Joo. Ja craftausperusjutut onnistuu tosi nopeasti. Et sitten niin kun ainoastaan niin kun noissa edistyneissä jutuissa saattaa mennä aika. Tänne ei hirveästi mahdu, mutta tänne nyt mahtuu sillä tavalla, että mä saan niin kun tyhjennettyä nää mun taskut. Pystytään muuten tekemään vielä vähän. Tuohan noita nuolia mukaan silleen niin kun mahdollisimman paljon. Et esimerkiksi tää Pippi, tää modi, mikä näkyy siis tässä näin, tässä on chatti muun muassa. Mut tää itse asiassa tuo aika paljon lisää ominaisuuksia serverille, sinne voi niinku tehdä skriptattuja tehtäviä ja kaikkea muuta sellaista. Riittäisiköhän 140 nuolta? Mitä kuvittelette? Tuossa on rappeja, jos niinku alkaa tulee spontaani tota noin niinku verenvuototauti, niin ja sun ei myöskään tarvitse pysähtyä niinku craftatessas, vaan niinku näitä voi tehdä. No niin, hienoa. Pistämme tän pois. No, ammo. Onpas ammo. Okei. Okay. Mä valitsin ton. Kivinuolilla. Yritän olla kuolematta. Niin voi laittaa taustalle craftaa ja samalla toimia normaalisti. Kyllä! Ehdottomasti. Nyt kun mä juoksin, niin mä oon niinku hengästynyt, koska ei vasta 8 tasolla. Mielenkiintoisia nämä rauniot. Katsojat voi katella näitä raunioita nyt tämän lähetyksen aikana miettiä, että kuka nämä voisi olla rakentanut, mikä osapuoli. Oho, siellä on porukkaa. Ja kuten Kodanissa. Ypsitä. Ei toi. Mistäs mä sain tähtäyksen? Okei. Okay. Lopetetaan säätäminen ja ruvetaan tappamaan. Niin kun mä en vetänyt tarpeeksi. Stamina. Jousiampuminen kuluttaa staminaa, tää on täysin realistista. Ja ne ei oo jostain syystä huomannut. Et vasta kun tuossa. No. Vasta kun toi syttyy toi valo tohon näin, niin silloin se lentää kunnolla. Mä en osaa ihan oikeesti tällä kontrollilla pelata, siinä on vaan semmonen. Probability of wind, joo. Mua ei ihan haittaa, että nää on idiootteja, koska mä olen. Okei. Okay. Kohta tulee tappelu. Ja niinku näkyy, niin se osuu jalkaan sitä, että se hidastaa sitä.
Eli tässä on tämmösiä perusdebuffeja olemassa, kyllä. Koska siis lähitaistelu on tosi raakaa, ja mä voin kuolla, ja sitten kun mä kuolen, niin mä aloitan sieltä makuupussilta ilman kamuja. Joo. Äijä seisoo paikalla, ottaa 10 nuolta kasseille. Minua ei haittaa. Olisikohan mun kannattanut niin... Ai nyt mä vuodan verta. Nyt ei mene. Okei, Rami, lopeta huitominen. Ja toisin kuin jossain Dark Soulsissa, niin muuten pistänkin itselleni kääreitä päälle. Ei voi lukkiutua. Tässä pelissä ei lukkiuduta kohteeseen. Se on kaikki on manuaalista. Ei ole Lokon systeemiä. Mikä Lokon systeemi on? Tämä on barbarismia. Ja nyt huomattiin, että sieltä löytyy Shapewood. On toi itse asiassa kakkostierin tuote. Mä voin syödä lisää näitä herkullisia. Ja näiden NPC:iden raidaaminen on täysin laillinen ja hyväksytty tapa niin kuin saada erilaisia... Okei. Okei, se lähtee tulemaan. Oh, toi oli hyvä. Valitettavasti me joudutaan tappaan toi, mutta ei se mitään, se spavnaa jossain vaiheessa. Niin kuin tossa lukee, että Carpenter. Niin tää olisi tyyppi, mikä meidän kannattaisi ottaa orjaksi. Ja orjuuteen tarvii semmosen niinku puunarrovikan. Selvä. Orjuuteen tarvii semmosen niinku ison pyörän, mikä on Conan leffasta tuttu. Wheel of Pain. Oho, Rest to Interact. Tarvitaan lapio ton kaivamiseen ylös, sitä saa jotain kivaa. Niin Conan Exile, Conan leffasta niinku tuttu, millä niinku pistetään orjat pyörittämään. Order of Corruption. Sitä pyörää ja sitten niistä tulee semmosia orjia, minkä mä voin ottaa esimerkiksi tyyliin niinku mukaan. Ah, pahuksen kanalintu. No, mä syön tänään päivälliseksi. Olisiko meillä jotain veistä, millä me voitais? Ei oo vielä. Mä voisin opetella tosta noin niin kun... Ja yksi helppo tapa, millä niin pelin saa nopeasti alkuun, on se, että serverillä... Okei, se ei maksanut mitään. What? Stone skinning night. Okei. Niin, tosiaan yksi tapa, millä pelin saa nopeasti... Tuolla on toinen arkkumuoto. Alkamaan on se, että niin serverillä annetaan sulle aloituspaketti. Oi, tuolla on kevyttä haaniska. Aloituspaketti, mikä niin kuin sisältää nämä perustyökalut muun muassa. Voi antaa ihan rautaa ja se ei silti pilaa millään tavalla peliä. Niin joo. Ja niin kuin näkyy, niin nämä tavarat aika hyvin. No nämä on kiveä vaan. Niin, se skinningi. Sitä löytyy takapuolesta muna. Ja sitten löytyy niinku kaikkea muutakin kivaa. No okei. Tuossa olisi
sinistä värjäysainetta. Tää käytettiin. Tossa. Mä pystyn tän niin kun siniseksi. Tykkään sinisestä. Noin. Nyt se on värjätty. Eli tässä pystyy kustomoimaan itseään ja kohtuullisesti. Lukitussysteemi kyllä hyödyttäisi tässä varsinkin pienempiä vastuksia vastaan. Mut no, pelissä ei ole lukitussysteemiä. Mä en ole itse asiassa edes nähnyt modia. Kun siinä on just se, kun sä pelaat muita ihmisiä vastaan, niin silloin niin kun, silloin tosiaan niin ehkä se... Sitä pidetään tietynlaisena huijauksena kanssa. Noi taisi olla Pipin, eli tämän modin, niin kulta... Jaha, tuolla on toinen uhri. Haluan mun... Tykkään enemmän tästä hiirellä ampumisesta. Se on kumma juttu. Lähitaistelussa tää... Lähitaistelussa tää on niinkun... Kuka tuolta ampui joku? Lähitaistelussa tää on kätevämpi tää... kontrolleri, mut... Aipaus mulla on... Pientä vuotoa, joo. Tuo ylhäällä on. Miten paljon tässä voi kustomoida omaa lukkia? Hyvä, että kysyit. Nimittäin niin mä olen itse tosiaan niin kun pistänyt tähän modin, millä sä voit kustomoida vieläkin enemmän. Noniin. Eli voi craftata pöydän, missä voi kustomoida enemmänkin. Mut että... Ei liikaa voi. Mutta että niinku tietysti se, että mitä sä pidät... Mitä varusteita sulla on ja minkä värisiä ne on, niin se on ihan kustomoitamissa täysin. Et itse asiassa kohtuullisen hyväkin valinkoima löytyy. Et joo, jos sä haluat olla sellainen ritari, niin siitä vaan. Toisaalta sä voit olla myös semmonen alaston barbaari. Hardened Brick on kans tier 2. Okei. Shoveli tarvittais näihin tän paikan niin juttuihin. Nähtävästi mä oon tottunut pelaamaan hiirellä vaan enemmän. Noutti ja mappi. Onks tästä mitään hyötyä tästä? Tää taas vaan noita... Joo, modin tuomia. Päähine, torso, kädet, jalat ja jokaisen osan voi värjätä. Totta kai. Kaikki voi värjätä. Rauta! Esinä. Kivikirves. Joutaa pois. Okei, okay, niin okei. Okay. Tää on... ...kontaineri, joka ei kuulu mulle, niin mä en voi pistää sinne mitään. Uusi fiitti löytyy kirjasta. Ruiner. Eli osaan tehdä raunioita. Joo, tää vaatii tota noin Furniture Makerin, eli tämmönen... Furniture Makerista tulee myös niinku crafting pöytä, missä voi tehdä näitä erikoisempia niin osia. Onko tässä jotain sneak-mekaniikkaa, bonus-dramakea, kun ampuu piilosta? Kyllä ja kyllä, on sneak-mekaniikkaa. Eli nyt me sneakimme. Koska taas kerran tää ottaa sitä Konanista niinku mallia, niin Konan on... Barbaari myös paras.
semmosia muuten priklipejä. Puuta. Ja puuta. Tuon heitä menemään. Turhat jutut pois. Mua muuten janottaa. Siellä on tota... vähän vettä. Ja melkein vesi alkaa loppua kohta puoleen. Tällä hetkellä olemme menossa siis täällä. Ja tuli merkki. Pohjoisessa on järvi. Ja... missähän on pohjoinen? Joo. Tää on niinku sillä lailla, että... jos aurinko on about etelässä, se on tuolla. Valoisi olla vaikeampi hiipiä, armori vaikuttaa ääneen. Juu, kyllä. Armori vaikuttaa ääneen. Näin edespäin. Mut pääasiassa niin... ei voi oikein niinku... tää on väkivaltainen maailma, niin... sitä ei oikein voi estää sitä. Sitä sotailua tosiaan. Ragdollit näköjään menee päälle tosiaan tässä tilanteessa. Höyhenet on hyviä, niistä saa tehtyä niinku noita nuolia, koska miksi ei? Se järvi voisi saattaisi olla... mulla on muuten ihan edelleenkin rikki. Noin. Miksei mulla tuu helttiä takaisin? Se on varmaan näistä... joo, tässä ruoka myös pilaantuu. Joo, tulee tosi kituoliaasti näillä serveriasetuksilla toi heltti takaisin. Näillä perusasetuksilla siis. Ja taas kerran mä hyppään käyttämään hiirtä, koska mä tykkään... ja niin kuin näet... kun mä pidän jännitettynä jousta... niin, ammuin molemmat muuten hutiin. Niin toi stamina lähtee laskemaan. Ja tää on täysin realistista, koska... se on oikeesti aika... no. Äläs vieri karkuu. Tuo vois muuten heittää jonnekin. Näytyy mennä nyt kaasupallo. Sininen mies. Olikohan niillä nuotia? Näkis kukaan, että oliko noilla bandiiteilla tuolla Rauniossa nuotio? Voisin nimittäin käristää tuota lintua itselleni. Ja hiilata vähän.
luulisi olevan. Siis niillä on noita tämmösiä järjettömän kokoisia jätkänkyttilöitä, ei niillä ole välttämättä sitä craftausnuot. Joo, ei ole. Sehän ei ollut hirveen monimutkainen tehdä. Kymmenen kiveä. Kymmenen kiveä saa suorittaa. Ja näähän on tietysti sellaisia, mistä niinku serverinomistajat ei tykkää, jos sä teet hirveen kasan niinku crafting-pöytiä ja muuta mukavaa niinku jonnekin erämaahan ja sitten ne jää sinne, niin ne vie serveriresursseja. Tuolko mulla puu? Tulisikohan tostakin jotain? Voiko kämpfiiren purkaa ja ottaa mukaan? Kyllä, kaikki tässä on purettavissa. Joskin ei välttämättä niin kuin, jos se on vahingoittu, niin se pitäisi korjata ennen kuin sä otat sen mukaan. Se on limitaatio itse asiassa tässä pelissä. Mä pistän tonne parkkiakin paikka saman tien. Okei, kananmunan näköjään voi tehdä vasta itselleen, jos on se. No nyt meillä on ruokakin. Niin. Return to inventory tai dismantle, eli tää pistää sen pausiksi. Eli nyt kun mä otin sen, niin kaikki, myöskin parkit, mitä mulla oli, niin ne tuli tonne. Ihmiset vedet muuten juon nyt. Joo. Ja niin kuin näkyy, niin toi lähti heti kasvamaan paremmin toi terveys, koska se on jotain muuta kuin, no, hyönteisiä popsin. Ja tää näyttää vähän erilaiselta. Tää on itse asiassa strategisesti tärkeä löytö, koska sieltä tulee rautamalmia. Tässä vaiheessa pelaaja katsoo karttaa. Jaha, tänne haluan mennä toisenkin kerran, koska mä pääsen tosta aloittamaan mun seuraavan pelivaiheen. Eli kyllä tää aika pitkälti myös pyörii sen ympärillä, että paremmat kamat itselle, näin edespäin. Mä en itse asiassa tiedä, mun täytyy katsoa kartasta, että missä on noita dunkkuja, koska haluaisin näyttää sen dunkkupelin teille myös, että mitä sinne dunkkuun voi mennä tekemään. Kirveellä vaan. Sitten pistetään lihaa nassuu. Mä voisin itse asiassa varmaan pitää ton skinnin knifein tossa. Okei, mulla on tullut tällä aikaa aika hyvin näitä pisteitä. Eli mä voin näyttää. Sain perkin. Kun pysyn uppeluksissa pidempään. Mä otin vaan helttiä ihan tarkoituksella, koska niinku miksi ei. Täällä on jotain muinaisia asukkaita ollut tässä paikassa, mutta en tiedä mitä. Haa, tommosia noin niinku, että pääsee yli, siltamaisia. Jokinlainen polku. Tai tie. Jännitys tiivistyy.
Okei, toi on susi. Siellä olisi sudenpentu. Jos pentuja löytyy, niin ne voi ottaa ja itse asiassa niin kuin kesyttää tota noin niin kuin itselleen niin kuin kavereiksi. Eli niin kuin sen trallin voi ottaa mukaan, orjan voi ottaa mukaan taistelemaan sun puolesta, niin jos on taistelija, niin samalla tavalla eläimen voi. Mulle tuli joku debuffi tossa äsken. No olipas se kyllä melkoista Mortal Kombat. Lataas ihan soosina. Sitä voisi ottaa lehtiä, että helettelen pandaket kanssa. Niin. Okei, se on tuolla. Mä oonkin menty itse asiassa ihan väärään suuntaan. Se oli luultavasti toi kallion päällä. Ai pahus. Okei, täytyy myöntää kyllä, että plant fiberia tarvitsisi ihan pikkasen, niin koska nyt on oikeesti pimeetä. Näytte yhtään eteen. Tekään ette yhtään mitään näin luultavasti. Tai sitten jos me päästäis ulos täältä. Tästä paikasta. Mulla joo, tän voi korjata myös. Eli nyt mä korjasin sen soihdun, mikä meni rikki. Mikä on ihan hyvä. Siinä on pari minsaa aikaa, mutta sen pitäisi riittää. Siihen otetaan pihvit mukaan tästä. Minuutti 15 sekkaa. Välittömästi tarvitsee. Tämäkin on vähän turhaa. Kiviä nyt en. Ja yksi on tietysti se peissipaikka löytämisen. Siis peissipaikan löytäminen olisi tosi jees. Siis semmonen niinku suojainen paikka, mitä muut ei löydä. Jossa kuitenkin olisi lähellä kaikki, etenkin niitä rautaesiintymiä. Ja näin edespäin. Me oltiin ehkä etsimässä enemmänkin nyt tota. Tää näyttää kans muuten rautamalmilta. Okei, me ollaan menossa jokea kohti. Voisin nyt käydä joella tankata ja yrittää kiivetä tonne kukkulan päälle. Tässä näköjään on rautamalmia aika hyvin. Et jos lähtis niinkun perustais tukikohden, se kannattais tehdä niinku tyyliin kävelymatkan päälle. Sama ongelma kuin äsken. Jos mä olisin custom serverin tehnyt, mä olisin luultavasti vääntänyt vaan niinkun yön pituuden niinku huomattavasti pienemmäksi. Jaha. Tai jyväkauden lintuja tai muuta. Vedessähän voi olla krokotiideja ja muuta sellaista niin mukavaa, että aluelehtiä, jees. Niistä saa muun muassa niinku niistä voi tehdä niinku parantavia kääreitä, mitkä olis ihan huippuhyviä.
tähänhän tää meille. Karttaa voi aina merkata paikkoja, joo. Eli jos mä pistän tohon noin, niin... Noin. Siinä on merkattuna nyt toi noin. Noin. Se joi automaattisesti siitä. Sitten meidän täytyy tää täyttää. Siinä 10 litraa otettiin kasuaalisti mukaan. Aloe veran siemeniä ja lehtiä mukaan. No lehdet oli itse asiassa niitä, mistä sai tosiaan survivalistiin. Osa näistä on myöskin ihan modeista tulleita juttuja, mikä on tosi kiva juttu, että tätä voi modata niin kuin erilaisilla jutuilla. Varmaan olisin muuten panssari jossain vaiheessa. No, kuitenkin. Olemme tällä hetkellä rannassa. Ja mä kattelin, toi näyttäisi tosi jännältä. Tästä kartasta katsoin, niin kun se olisi ehkä pohjoisesta, niin... Tuo indiko, tuolla saa kans väriaineita. Pohjoisesta, eli meidän täytyy vaan katsoa yksinkertaisesti niinku... Me edetä jonkin suuntaan ja katsoa. Joo, tää näyttää suunnilleen mihin. Okei. Okay. Mun mielestä tää on ihan ok suunnitelma. Siinä on kans rautaa. Kepelikaanin pää. Ton vois täyttää ja pistää seinälle. Eli niin kuin tässä on ihan kohtuullisen hyvät mahdollisuudet, niin tohon noin, niin oman talon sisustamiseen, niin. Näköjään tulee aika hyvin rautaa tässä vaiheessa vastaan. Mikä on tosi kiva juttu, koska tota tarvii ihan reilusti sitten. Eli ruvetaan ensiksi rautaesineitä tekemään itselle, sen jälkeen ruvetaan niin kuin hardened stiilistä haaveilemaan. Että niin. Näin se menee. Sitten oikein, hetkinen, eikun rauta ensiksi. Sitten tuli teräs, sitten tuli hardened steel. Hardened steel oli sellainen, että se vaatii jo tämmösiä mystisiä aineita. Siinä piti oikeesti olla jo alkemi. Oho! Mikäs toi? Toi on sininen. Toi. Tossa. Siellä on muuten varmaan dunkku. Ihan vaan niinkun... Näin kasuaalisti voisin arvata. Mennään tänne päin, niin täällä on luultavasti rinne, mitä pitkin pystyy kävelemään. Kiipeämään. Tää tyyppi kyllä kiipee vaikka niinku vinoa seinää, mutta... Tää näyttää ihan hyvin muuten linnoituttavalta paikalta. Toi nyt tää näyttää tosi epäilyttävältä toi torni. Ja siitä on eräänlainen taide tullut Konanin pelaajille, että tehdään se oma beissi niin kuin täysin mahdottomiin paikkoihin. Esimerkiksi pullat voihin tehty beissi. Entisellä killalla oli sellainen. Mitäs muuta?
Mulla on pari paikkaa, mihin mä tykkään pistää. Alkaa stamina loppuu muuten. No, loppu stamina, niin lähti ote. Ja portaat vois tähänkin tietysti tehdä. Serveriasetuksestaan serverin ylläpitäjä voi itse asiassa pistää, että milloinka PvP on sallittu. Sunnuntaisin kirkonmenojen jälkeen. Siinä on lisää rautaa, mutta tää on ihan huippupaikka. Jos täällä löytyy vettä, niin tää on ihan huippupaikka. Jos ei löydy, ei se mitään. Me voidaan kerätä sitä ilmasta. Mä oon täällä tasangon päällä nyt. Oikealla puolella. Siinä. Ja siinä on lihaakin. Neljällä liikkuvaa lihaakin. Täällä on aloe veraa ja sieniä. Tää on joku uusi juttu itsestään, nää sienet. Niin kuin näkyy, niin pinnan allakin voi tota noin niinku ottaa kalaa, mutta en onnistunut. Pinnan allakin voi tosiaan, tohon voisi pistää muun muassa katiska. Katiska voi tässä pelissä tehdä ja pistää. Mä sanoisin, että tää on kyllä pahuksen hyvä paikka. Voiko vetää pään täyteen päihteitä? Totta kai. Katsotaan, pystyykö nää syömään sellaisenaan. Food poisoning kyllä pystyy. Ja sitten niin meillä oli myös sekakäyttö on jees, niin vedetään viiniä. You are feeling tipsy. Tässä ei tule heiluntaa sentään, vaan niin kuin ruudussa näkyy nää. Nyt tulee myös kylmä, eli tota noin, niin, kun on käynyt uinnilla. Eli tässä on niin kuin alueita, mitkä on myöskin niin kuin oho. Ylilämpötila jotenkin heittelee. Very cold. En tiedä mitä tapahtuu. Äkkiä. Tommosen. Huumeita joo. Ei kannattanut syödä. Ja nyt lähtee terveys tippumaan. Spam no pointti tohon noin, jos tästä ruokamyrkytyksestä en selviä, niin sitten toin tossa. Okei, se olikin vaan paha trippi. Mä katsoin, että taitaa kuolema tulla tähän näin. Mutta eli tarvitse meni peissi. Ja nythän se lähtis, että ensiksi tehdään niinku noita basein niinku perusblokkeja. Mä haluan vaan nyt paristaa puuta, että mä saan nyt tehtyä muutaman laatikon. Huumeita. Sitten kun mä oon pistänyt ne kamat laatikkoon, niin mä menen tutkiin tota outoa tornia. Tätä mä just tarkoitan. Kaikki mitä löytyy, niin mukavaa. Koska siis se on nyt tarvii näitä perusaineksia jokaisessa pelivaiheessa. Voisin väittää näin. Huumeita tehenks, joo kyllä. Siinä. Puskista lehtiä keräilemällä taso. Se pikäs siitä.
saisi myös nuotion itselle. Tarvii masuun, niin käytännössä toimii. Joo, toki menee. Kakkostiedin matskuja. Hardened Brick oli itse asiassa erityisen niinku semmonen... Nää ei taida opana mitään. Nää tuli. Nopeasti tulee tää täyteen kyllä. Ja toinen puu alas ennen kuin tota noin niin hajoo tää rauta. Indigo kans näyttäis olevan niinku saa heti värjättyä nää omat. Arvauksia otetaan vastaan, mitä siellä tornissa on. Raidasitteko ikinä niitä torneja arkissa? Kannattaako tässä korjata rikkinäiset välineet vai tehdä uudet? Se vähän riippuu. Jos se on etenkin niinku harvinainen se väline, niin esimerkiksi niinku mulla on vaan rautaa ja mulla on niinkun toi rautakirves, mitä mä haluan ylläpitää. Tai teräskirves ja mulla on se terästä. Totta kai mä korjaan sitä. Et se aina maksaa enemmän niinkun tehdä uusi periaatteessa. Mut sit tietysti niinkun jos sulla ei ole aineita just niinkun olemassa, niin joo. Mut noin periaatteessa joo, kannattaa vanhoja korjata. Ja sitten joka tapauksessa se, niin tossa, jos niinkun kiltana pelaa, niin siinä on just se, että voi jakaa sitä vastuuta sillä lailla, että se joka tykkää tehdä beissiä, niin se tekee beissiä. Ylipäätään niin kun se beissin suunnittelu on oikeesti ihan kohtuullisen edistynyt taito. Nämä on ainoastaan hätämajoituksia, mitä mä teen tällä hetkellä. Tervatunne kans. Ember Lightium modi, noita ei periaatteessa tarvita. Noita tarvitaan. Aha! Nyt on pilaantunut lihaa, koska mä en syönyt niin pilaantunut lihaa. Tää voi kompostoida ja kompostista saa multaa ja mullalla voi kasvattaa kasveja. Esimerkiksi niitä, jos tykkää nyt niin kuin niistä väriaineista, niin se on yksi vaihtoehto. Feraalia. Puuta ei taida olla. No ei ole. Käyttää tän niinku nuotiota tuolla risuilla ihan. Tässä ei ole paskumista. Joo, tää ei ole paskapeli niinku arkki. Sori vaan jos tykkäätte niinku spontaanista ulostamisesta teidän pelissänne, niin tosiaan niinku tämä ei ole. Tää ei ole paskapeli. Noin. Ja meillä on kaikki periaatteessa kunnossa. Beissipaikka valittuna.
niin lähdetään tutkiin tuota noin. Tässä on todennäköisesti ehkä järkevin ratkaisu olisi niin kuin mennä ihan tylysti, niin craftata itselleen paremmat panssarit ja aseet ja näin, niin sitten ainakin seuraavan tierin. Mutta koska niin kuin olemme hätäisiä ja tää on demopeli, niin ei nyt oikein viitti. Mistä mä pääsin ylös? No siis voisin sanoa, että alas pääsee aina, mutta niin kuin toi pystysuoran kallion kiipeäminen ei välttämättä ihan aina hauskinta. Okei, saa onkin kossaneeria. Ai tästä löytyy täällä öisin hämähäkkejä. Hämähäkkisilkkiä voi tehdä. Se on itse asiassa aika jees materiaali. Se mitä mä just sanoin. Shit. Aha. Toi on ihan pomo tason kyllä. Se rumakin kyllä. Joo, sinä näkee noin kolme pääkalloa, niin siitä tietää, että se on pomo. Eli mä oon suunnitellut peissiäni pomon viereen. Ehkä me tehdään aitaa ja pidetään sitten pihalla. Onks tässä käärmeitä? Joo, ihan on. Tässä on käärmeitä. Ja mulla on niin huono tiedä nää aseet, että mä en tee tuohon yhtään mitään. Miksei me huomattu tätä hämähäkkiä ekalla kerralla? Se on suoraan tossa. Tuossa tulonväylällä. Toisaalta se olisi kyllä ihan. Toi hämähäkki on kyllä ihan komea tommonen nää niinku. Niinkun. Tämmönen. Miten sitä sanotaan? Vahtikoira. Miettikää, että meidän killalla on niinku. Okei, taistelumusiikki. Fuck. Toi myrkyllinen. Mistä nää hämähäkit tuli yhtä? Ehkä ne rautatiedin aseet vois olla hyviä näitä vastaan. No, siis kun yleensä ne on tietyssä paikassa, siis nyt puhtaasti Exile Lancesta kokemuksia. Joo, ne oli tietyissä paikoissa ja niillä oli tietty reviiri. Mut, ja pomot kökösti tietyssä paikassa, mutta tää on uusi peli tää Sitra, tai lisäosa. Täällä voi olla asiat eri tavalla. Eli mä en nyt ihan oikeesti osaa sanoa. Kaivetaan tuolta jotain pepusta. Mä en ihan oikeesti osaa sanoa, että onko Siptahissa vähän eri tavalla nämä asiat. Tässä on Chitiniä. Chitinistä sain muuten ihan kohtuullisen aloitustason kirven. Okei, täytyy tehdä tuohon semmonen raja-aita, että tämä on meidän ja toi on niinku. Tämä häkki on avoittu. Mut noin periaatteessa joo. Siinä oli periaatteessa vähän samanlaiset niinku fiilikset alussa, kun alkoi pelaamaan Conan Exilesia, niin vähän samanlaiset fiilikset kuin tuossa Dark Soulsissa, että niinku piti väistellä noita vastustajia, niin ihan urakalla.
mä voin silti kyllä pois täältä. Tutkii sitä tornia. Joo, mun olisi pitänyt arvata siitä Gossameerista heti, kun sitä löytyi. Onneksi tässä on tosi massiivi. No tykkää näköjään olla vihreät hämähäkit vihreissä putkissa. Vaarallista naapurustoa kyllä. Tämä mikä karkuu. Miltähän hämähäkki maistuu? Lokon nappi missä? Katsotaan, onks tässä... Mä en oo aikaisemmin en ole ainakaan käyttänyt Lokon nappia. Siitä on tosin hetki aikaa. Toggle target lock, right buttoni alas. Me voidaan itse asiassa testata tätä Lokonia ja toimiko se niin hyvin. Muistaakseni se, mua on joskus neuvottu, että ei toimi. Mut tää on taas niin kuin ajalta ennen tuon ajanlaskua. Et niin kuin se on ihan hyvin saatettu korjata. Että niin kuin, siinä mielessä niin kuin, täytyy testata. Testataan, tuleeko Lokon sitten. Okei, tuossa on viaton uhrimme. Eikös? Ja Lokon nappi tarkistaa vielä, että se on oikein. Auto-align target lock press. Okei, toi ei ole vihamielinen vielä, niin... Joo, nyt siihen tuli toi tommonen, jos huomasitte. Siihen tuli tommonen pieni, nyt se lähti irti. Eli kyllä tulee lähietäisyydellä, mut sit se alkaa kääntää kameraa. Sillai, että se pitäis niinku molemmat mun hahmon ja sen niinku kohteen samassa kuvakulmassa. Samassa kuvassa. Oli vähän epämukava nuon. Okei. Okay. Iso hämähäkin noita munia. Toisaalta taas, jos ajattelee resurssien kannalta, tämähän on ihan loistava paikka. Tuolla on muuten lisää munia tuolla. Eli tää on ihan ok paikka, jos niin kun ei oteta sitä huomioon, että iso jättiläishämähäkin voi olla naapurina. Mestarinen laskeutuminen. Third personin kombatissa lukitus. Joo, mutta siinä oli vähän se, että se lähti painamaan sitä kuvakulmaa alaspäin. Eli se ei ollut musta ihan mukava. Näköjään se muuten... Okei, siellä on... Okei. Siinä on muuten rautamalmia taas ja... Tuossa on jotain kristalli. Toi ei ole lepakkomies, se on demoni. Eli demonit vahtii reittiä tonne noin tornille. Ja sinne muuten menee tiekin. Mehän tehdään vanhoina kiipeilijöinä sillä, että mehän kiivetään sinne takakautta. Kuulostaisiko hyvältä idealta? Hmm?
mä oon huomannut, että tää kiipeily on itse asiassa helpompaa tällä kontrollilla, mutta sitten taas toi jousiammunta on helpompaa, niin tällä... Tällä nää niinku hiirellä ja... Okei, siellä on demoni taas. On tää vähän hiiriltä. Joo, demonit on... No ne on sellaiset, ne ei ole yperpahoja. Mut ne on silti niinku on semmosia niin, että ikäviä. Suositellaan käytettäväksi vaikka rauta. Kyllä toi näyttäis partioivan tossa tiettyä alla. Koska kyse on Konanista, niin... Mitä, onko täällä hiiltä? Oi. Tää on oikeesti loistava paikka. Beissille. Mua ei haittaa niinku... Koska tää craftaamisessa tarvitaan tätä hiiltä. Tietyissä masuuneissa. Esimerkiksi jos mä haluan tehdä sitä rautaa. Suottaa. Niin toi hiili on oikeesti tosi tärkeä. Eli näköjään tässä on heti strategisia resursseja löytyy aika hyvin tästä rannasta. Tässä Siptahissa. Exitelandsissa se on... Ne on tietyllä tavalla niinku... Mitä pohjoisemmaksi mennään, sitä korkeampi tasosta kamaa löytyy. Demonivuori basics, kyllä. Demonivuori basics, se on ihan myöskin vaihtoehto. Koska sitten sä voit leikkiä siellä niinku tämmöstä Dark Lordia. Voidaan tosiaan Nikolalle tehdä mustat vaatteet ja näin edespäin. Ja siellä se hiipi. Ja sitten niinku... Varmasti kukaan muu ei tule kuokkimaan sisään, koska siellä on niinku näitä monstereita heti. Mä otan pari vähän henkeä tossa noin. Ai että kuulostaa hyvältä, niin kyllä. Ja näitä demoneita löytyy siis tuota peruspelistäkin. Nää ei ole mitään niinku Siptahille eksklusiivia. Päästäänkö me ylös? Me ollaan niin kevyessä varustuksessa onneksi nyt, että päästään paljon. Onneksi tässä on demonia heti niinku... Bastion of the Bad Demons. You have gained a level. Noniin. Striimi muuten voi ihan hyvin päättyä siihen, että me vaipataan ihan täysin. Enter the Elder Vault. Elder Beings. Mitkä ovat Elder Beanejä? Tietääkö katsojat, mitkä ovat elderotuksia? Elder Things, kyllä. Ja tää peli myöskin Exitelandsissa, koska Exitelandsissa on akheronilaisia rauniota aika paljon, niin se ottaa muutaman sivun Lovecraftin tuotoksista. Täällä on muuten ihmisten luita ympärissä. By the way. Että niin, ja arkkitehtuuri näyttää aika mielenkiintoiselta. Tuolla on sarvet tuolla tyypillä. Et niin kun... Oi. Toi ei ole millään tavalla luonnollinen. Kohta lähtee sanityä. Joo, ja tässä pelissä sanitymekaniikka on se, että se lähtee tuolta oikealta, vasemmalta. Vasemmalla puolella on toi heltti. Niin se lähtee sen oikeasta laidasta, niin sellainen purppura viiva vetämään tonne päin. Eli mielenterveyden menettäminen laskee sun maksimi HP:tä. Mikä on hyvin inhaa. Tietysti niin kuin orjattaret voi auttaa siinä. Tanssijoita on kiva katella ja sitten lähtee pois mielenterveyden. Okei, siellä on itse asiassa yksi demonstraatio. Lepakko. Tossa oli muuten toinen. Miksi tää jökkäs? Kaatuko mulla peli? Kaatuko lähetys? Moi ei. Joo, tää on ihan totta. Joo, meillä tosiaan niinku... Saatto juuri kaatua lähetystä. Ei lähetys, vaan tää peli. Tervetuloa Funcomin tapaan tehneen pelejä.
tässä on se kiva puoli, että tämä yrittää palauttaa sut samaan paikkaan, vaikka sä olit jollain serverillä. Järki lähtee sekä pelihahmolta että pelaajalta, kyllä. Tehtävähallinta ei vastaa, tää on hieno homma. Mut joo, periaatteessa. Nimittäin toi Epic Games alkoi tehdä jotain taustalla ja sitten jökkäs kunnolla pahaan paikkaan. Pitäis melkein nää kaikki aina pistää pois ennen kuin alkaa tekemään mitä jännää. Mutta että joo, tosiaan niin kun kone on, kone ei nyt selkeästi tykkää jostain. Fortnite-päivitys. No mulla ei Fortnitea, mutta Epickihän saattaa päivitellä jotain ja sitten Task Manageri ei vastaa. Käynyt sitä ohjelmaa uudestaan. Tän taas tosi, se on joku kernel-prosessi on nyt jökännyt. Mutta että joo. Ei ole Konani välttämättä niin kuin kaikista vakain ohjelma. Toisaalta tääkin muistuttaa hyvin paljon taas sitä arkkia, että miten kummassa niin kuin voi tämmöiset massiiviset isot pelit olla niin kuin näinkin helposti jökkiviä. Sääli vaan just oli jännäks menossani tänä. Koska mulla on vähän kivimiekalla välttämättä ihan demonia päihitä. Joo, nyt tää on kyllä jökkinyt ihan kympillä. Mä en tiedä, toi striimaaminen ei välttämättä hirveesti auta myöskään asia. Okei, nyt se palautu. Holy Sword tai Raamattu. Kumpaakaan ei Konanista löydy. Windowsin ongelmaraportointi ei vastaa. Tää on nyt ihan oikeesti kunnolla jökänny. Yksi sitten itse asiassa auttaisi, mä joudun varmaan pätkäsemään hetkeksi lähetyksen.